Oh no, onks Pantheonilla on bootit? Oh no! Noin, GG, ja sitten vaan lähtee. Siinä Pantheonin bootseilla on. Hyvä Riku! No joo, joo. 2 hours later. Rikusenkin. Käy päälle. Mitä? Sä pääsit sen menee. Et pääs näykään. Tekee hulluna tänään. Ei riitä. Pääsi karhu. Oh my god, et sä ihan... Noin! Toi Amumu, mä kerron! A few moments later. Niinpä mä olin ultissa Kapa se. nyt areenalla käsä Amumua. Amumu! GG. Älä sinne mene! Toi sumppaarikeittiä toi itku päällä. My god, okei Riku. Meanwhile. Luokista näin vielä. Mitsiä toi Pantheon tekee oikeesti? Se on ihan ressi. Kysy tällä niin kauan oikein. Kato sitä! Mitä vittu? Se vaan juoksee tos edes takas. Miten vaan tänne? Päästoo katti. Päästoo katti. Nyjet! Ei mun mitään ikkinitteä. Later. Varkaa tota. Noin. Hain koko ajan ton muun tuossa äsken. Uijet auttakaa. Mä kuolin. Noin. Ei lähelläkään. Day 2. Kikku kaffi. No mut silti. Aha. Asiaa. Mä sitten hyppäsin sen pyörän myrskyyn. 12 seconds later. Oi vitsi! Me Riku. Hyvä slowi. Tulkaa, täällä on vähän porukkaa. Mitä vitsiä? Ei niinku sitten saa. Myyttä! Hyvä Riku. Miten se näki mut? Noin! Toi oli nähty. Se oli hyvin. Nyt se lähti, mennään. Tuu. Okei, mennään. Katainakin tulee. 3v1, nyt lähti. Joo, ei! Terve! Meillä on katan, että voi ottaa katan se Amumukiin. Haha! Jotta jos on tuo pyörämyrsky. Oli pakko panikoida ja painaa eetä pois.